laitetaan palloa voimalla alaspäin. Selän takaa pallo Chaffeelle. No siis joukkueen virheet täynnä. Ukille se oli vasta toinen. Lutte ette viereen. Chaffee pyyhältää korille Barnett. Reagoi Wesson. Ai nyt unohtui kyllä Chaffeelta rullaus. No, se tulee myöhässä. Tulee kuitenkin. Elokuuta sen onnistuu. Thank you.
katsoa kakkoa, pääsee yrittämään toisenkin kerran. Ei onnistu. Nikkarin. Ja Kori lähti palauttaa pallon Tsukkumalle. Tsukkuma uudestaan Antto Nikkarinen. Nikkarinen Korinalle. Chaffee! Heija! Stokley, Chaffee. Nikkarinen. Korinalle. Chaffee! Jälleen kerran! Ja Kobrin ero tällä hetkellä 4 pisteessä. Chaffee Junior vasemmalta ohi. Lähtee leijappiin. Nopeasti. Tänään tässä tilanteessa ei tule.